No Jyrki tässä moi. Mä tulin sittenkin vielä ennen vuodenvaihdetta lauteille. Tosin en mistään sillä tavalla ajankohtaisista maailman asioista, mitä ehkä toivoit, vaan ihan muusta asiasta. Mä oon nähnyt, voi sanoa, että muutaman kerran vuodessa mä näen aina painajaisen, jossa mä oon aikaisemmassa työpaikassani. Ja mä jään kiinni jostakin, että mä en ole hoitanut jotakin asiaa tai osaaminen ei riitä tai jotain tällaista. Ja mä en oikein päässyt kiinni, mistä siinä on kysymys, mutta nyt musta tuntuu, että mä pääsin kiinni. Mä viime yönä taas näin. Ja tästä on sentään 20 vuotta aikaa melkein, kun mä lähdin sieltä. Mutta kyse on ollut tämmöisestä niin kuin... No siinä on monta asiaa. Mutta peruutetaan vähän. Mä toivon, että sä saat tästä jotain tarttumapintaa, kun mä selvitän vähän taustaa. No, ensinnäkin me tähteläiset, kun tullaan tänne keikalle vapaaehtoisena, me monesti ei oikein tunnuta kuuluvamme tähän yhteiskuntaan. Meidän on vaikea löytää semmoisia oikein hyviä ystäviä. Vaikea löytää, vaikea pitää niitä ystävyyssuhteita yllä. Mutta meillä on aina sovittu joku semmoinen intohimo, joku semmoinen kiinnostuksen kohde, joka pitää meidät niinku tässä elämän syrjässä kiinni tällä planeetalla, näissä viitekehyksissä. Ainakin siihen asti, kunnes me herätään ja ymmärretään, keitä me ollaan ja mitä varten me ollaan tänne tultu. Ja mulla se oli tämä kiinnostus näihin autoihin, käytännössä siis vanhoihin Amerikan rautoihin, V8 äänimaailmaan ja niin poispäin. Se on ollut suorastaan semmoinen syy elää pitkän aikaa tässä karussa maailmassa, kylmässä kovassa maailmassa, jossa vaan pitää pärjätä ja olla osa yhteiskuntaa, osa koneistoa. No joo, mä sitten lukioaikana mietin, että mihin mä sitten haluaisin lähteä sen jälkeen, ja mä olisin halunnut niin kuin autoinsinööriksi lähteä, mutta mun isä, joka oli autoteknikko, hänkin luki vähän aikaa insinööriksi, mutta kun isosisko oli jo silloin syntynyt ja oli taloudellisesti tiukkaa, niin jotenkin vaihtui sillä tavalla, että hän joutuikin tekemään töitä samaan aikaan kuin se opiskelu oli. Ja mutta hän sanoi, että puhui mut ympäri, että älä ryhdy autoinsinööriksi, että Suomessa on kovin vähän tarvetta niille. Että lue vaikka koneinsinööriksi. Että ihan hyvin silloinkin pystyy autojen kanssa olemaan tekemisessä, mutta on paljon enemmän vaihtoehtoja sitten, mihin mennä töihin. No niin mä sitten tein. Me asuttiin silloin Haminassa ja kotoa käsin opiskelin. Kävin Kotkassa, Kotkan teknistä opistoa. Mä hain silloin koneenrakennuslinjalle, mutta sitten ensimmäisenä päivänä, kun me siellä kokoonnuttiin luokka, niin meille ilmoitettiin, että Kotkan tekninen opisto haluaa seurata aikaansa ja vastaa ajan haasteeseen. Ja niinpä hän on päättänyt, että tästä tehdään ensimmäinen vuosiluokka, joka sitten koneenrakennuksen sijaan opiskelee koneautomaatiota. Eli musta tuli sitten koneautomaatioinsinööri. Mutta se oli kovin sitten hakusessa se, mitä se sisältö nyt sitten oikeastaan oli. Ja siinä vähän niin kuin raapastiin pintaa monesta asiasta, mutta ei oikein päästy syvälle mihinkään. Ja näin jälkikäteen voin sanoa, että se oli aika huonolaatuista se opetus. Eli mun insinööriosaaminen ei varmasti ollut millään
hirmu hyvällä tasolla. Sen mä voin tunnustaa itselleni ja muille näin postuumisti. No sitten mähän tapasin silloin opiskeluaikana tulevan pitkäaikaisen tyttöystäväni. Hän meni silloin just lukioon. Ja sitten kun mä teknisen opiston jälkeen menin sitten armeijaan, olin saanut lykkäystä opiskelun takia, niin hän sitten sillä aikaa kirjoitti ylioppilaaksi ja haki sitten parikin opiskelupaikkaa Helsinkiin. Yliopistot lähimmät oli Helsingissä. Ja pääsi opiskelemaan lakia sitten Helsingin yliopistoon. Ja hän sitten hommasi tämmöisen perheasunnon, opiskelija-asunnon Hoasin kautta Itä-Pasilasta. Ja ehti asuakin siellä sitten puoli vuotta sillä aikaa, kun mä olin armeijassa. No sitten siihen aikaan ei ollut mitään internettiä. Mulle tuli tekniikka- ja talouslehti, niin kuin kaikille insinööreille kuuluu tulla. Ja siellä oli sitten työpaikkailmoituksia. Toki Hesarissakin oli. Mä en muista, tuliko mene Hesari silloin. Mutta tekniikka- ja taloudessa oli paljon insinööripaikkoja. Mä pari paikkaa hainkin. Ja sitä se oli vähän haastavaa, kun armeijasta siihen aikaan ei päästy kauheasti lomalle. Oli viikonloppuvapaita. Päästiin lauantaina puolilta päivin lomalle ja piti olla sunnuntai-iltana 10 aikaa takaisin komppaniassa. Siinä ei kovin kummosia tehty. Eikä mitään firmojen haastatteluja tietenkään ollut viikonloppuisin. Mutta joo. No mä olin sitten RUK jälkeen upseerikokelana. Menin takaisin Vekaranjärvelle aliupseerikouluun kouluttajaksi. Ja sitten joku metsäkeikka, kun oltiin, niin piti sitten lähteä hakemaan lisää varusteita kasarmilta. Ja sitten mä lähdin autonkuljettajan kanssa kasarmille ja annoin ohjeet, että noita ja noita varusteita autoon. Ja mä menin itse sillä aikaa soittaa komppanian ainoasta puhelimesta, siis se oli kolikkopuhelin. Ja soitin sitten parinkin firmaan ja sovin. Oli tiedossa pari lomapäivää, niin sovin sitten haastattelut. Sain sovittua niille päiville ja se olikin jännää siinä, kun mä soitin ja siellä vastasi tehtaanjohtaja sihteeri ja pisti sen hakuun. Eli silloin oli tämmöiset hakulaitteet, piipparit. Alkoi olla kolikot vähissä siinä vaiheessa, kun tehtaanjohtaja vastasi. Piti aika äkkiä sitten asiansa ja sopii se haastattelu ja sitten loppukin kolikot. Näin toimittiin silloin. Mä en muista sitten, olisiko se ollut jotain joulun aikaa, oli ehkä enemmän vapaapäiviä, niin silloin mä sitten ajoin Vekaranjärveltä Helsinkiin ja kävin parissakin paikassa. Toinen oli Lohjalla. Mä totesin, että tästä ei tule mitään, että Itä-Pasilasta pitäisi ajaa joka päivä Lohjalle. Niin eikä se ollut edes mitään parkkipaikkoja opiskelija-asuntolan lähistölläkään Itä-Pasilassa. No way. No toinen olikin sitten siinä vieressä Vallilassa ihan kävelymatkan päässä ja se näytti lupaavalta ja no mä sain paikan sen haastattelun päätteeksi ja näin. Mutta se oli siis Instrumentariumin Ratex-ryhmä, joka kehitti, oli paljon tuotekehityssatsausta siinä firmassa. Kehitti ja valmisti potilasmonitoreita leikkaussaleihin. Eli niillä mitattiin potilaan elintoimintoja, verenpainetta, lämpötilaa, happisaturaatiota ja niin edelleen. Ja myös potilaaseen meneviä hengityskaasuja. Paljonko menee ja paljonko tulee
happea, hiilidioksidia, ilokaasua, nukutuskaasuja. Myöhemmin sitten valmistettiin myös elämää ylläpitäviä laitteita. Eli tämmöinen anestesiakone, joka hoitaa potilaan ilmanvaihdon nukutuksen aikana, leikkauksen aikana. Eli siinä on ventilaattori, joka pumppaa potilaan keuhkoihin ilmaa, koska silloin kun mennään leikkaukseen, niin annetaan nukutusainetta, millä potilas tainnutetaan. Se annetaan siis suoneen. Ja sitten sen jälkeen annetaan lihasrelaksantti, joka rentouttaa kaikki, siis lamauttaa kaikki lihakset, myös hengityksen. Sydänlihasta se ei lamauta, mutta hengityksen se lamauttaa. Sen takia pitää laittaa potilas. Intuvoidaan ja laitetaan tämmöiseen hengityskoneeseen. Ja tietysti annetaan myös kipulääkettä, ettei tunne kipua sen leikkauksen aikana. No siis tämä laite siis huolehtii tästä ventiloinnista, plus sitten sillä annostellaan happea, ilokaasua ja nukutuskaasuja. Eli sen jälkeen kun potilas on pistetty ruiskeella uneen, niin sitten on hänet kytketty tähän ventilaattoriin tai anestesiakoneeseen, niin sitten sitä kautta annostellaan kaasumaisessa muodossa hengityksen kautta näitä nukutusaineita. Siinäkin oli mukana. Mutta olin aina siinä uskossa, että sitten kun tyttöystävä valmistuu, niin me muutetaan takaisin Haminaan. Mä en koskaan viihtynyt Helsingissä. Mä en viihdy ensinnäkään suurkaupungeissa, ihmisvilinässä. Mä tarvitsen paljon tilaa ympärille. Mä haluan soittaa stereota täysillä tai sähkökitaraa. Mä en halua, että on ketään naapuria seinän takana tai lattian alla tai katon yläpuolella. Kerrostaloasuminen ei sovi mulle pätkääkään. Plus mä haluan harrastaa autoja. Helsingissä täysin mahdotonta. Plus mä haluan paljon pihatilaa. Mahdotonta. No, Itä-Pasilassa tuli asuttua 6 vuotta semmoisessa voirasiassa. Ja ulkoilmaihmisenä se oli mulle aika rasittavaa aikaa. Siinä vaan tultiin töistä, niin vietettiin sit aikaa voirasiassa ja katseltiin Filmnettiä. Semmonen palvelu oli siihen aikaan kuin Filmnet. Toki oli nämä TV-kanaviakin enemmän kuin Haminassa, jossa niitä taisi olla siihen aikaan vuonna 1990 peräti 2 kappaletta, vai olisiko ollut 3. Ei niitä Helsingissäkään ihan hirveästi silloin ollut. Mutta mä olin aina ajatellut, että siis mä olin jotenkin päättänyt, että me muutetaan sitten takaisin, kun tyttöystävä valmistuu takaisin Haminaan ja mä sitten perustan jonkun yrityksen. Ja itse asiassa mä perustin jo sitten 1993 hänen kanssa. Perustettiin osakeyhtiö niin kuin valmiiksi. Ja mä siinä mielessäni olin tehnyt kaiken näköisiä keksintöjä. Ideana oli, että mä näitä sitten keksintöjä kaupallistan ja sitten jossain vaiheessa ehkä patentoin ja sitten myyn tämän osaamisen ja sillä tavalla lunastan itseni irti tästä yhteiskunnan koneistosta. Ei se niin mennyt. Mutta tämä oli suunnitelma. No sitten 1993 tyttöystävä valmistui juristiksi ja hän sitten ilmoittikin, että joo, hänellä onkin toinen mies, että hän haluaa erota. Tämä ei mennytkään ihan Strömsössä sitten tämä homma. Eli lopulta mä tulin olleeksi siinä Instrumentarium Datex-ryhmässä töissä 15 vuotta. Eli vuodesta 90 vuoteen, no 2005 maaliskuuhun muistaakseni, jolloin kun mä sitten hyppäsin tähän mun omaan yritykseen,
jota mä olin pyörittänyt jo muutaman vuoden siinä sivutoimisesti. Lopulta mä en sitten valmistanutkaan mitään tuotteita. No itse asiassa yhden tämmöisen polttoaineen paineensäätimen, tämmöisen protosarjan valmistutin Ruotsissa, 25 kappaleen sarjan. Mutta kun en mä saanut ketään edes oikein kokeilemaan niitä. Ihan toimiva tuote. Suomessa tämmöisten niin kuin keksintöjen kaupallistaminen on aika hankalaa näin pienessä maassa. Sitten mä ajattelin, että no se on kauppa, mikä kannattaa, että mä rupean myymään, tuomaan maahan muiden valmistamia tavaroita, että paljon helpompi tie. Ja sillä tiellä mä oon edelleenkin. Mutta kun mä ajattelin, että mä oon siellä firmassa vaan läpikulkumatkalla. Toisekseen se mitä me tehtiin, niin se oli niin kuin käytännössä elektroniikkaa, josta mulla ei ollut sen syvällisempää osaamista. Kaikki mun tämmönen koneinsinöörin osaaminen meni niin kuin täysin hukkaan siinä firmassa. Voi sanoa, että täysin hukkaan. Niin mulla ei ollut oikein siihen firmaan sopivaa osaamista. Toki onhan siellä muutamia tämmöisiä mekaniikkasuunnittelijoita, mutta kun mä en varsinaisesti ollut mekaniikkasuunnittelija. Sitten vielä siellä Kotkan teknisessä opistossa, joka on nykyään ammattikorkeakoulu, niin se oli CAD-ohjelma kyllä, joo. Mutta se oli Kymdatan CADS, eli yhden opettajan itse kehittämä CAD-ohjelma, jota nyt ei taatusti ollut yhdelläkään firmalla käytössä. En tiedä, onko tänä päivänäkään. No, meillä oli sitten siellä Datexissa AutoCAD, joka sekään nyt ei ole oikein mikään koneinsinöörin työkalu. Kyllä mä sitä sitten vähän opettelin. Mutta ja jotain sillä teinkin kyllä joo. Mutta se ei ollut kyllä koneinsinöörille ihan oikea paikka. Ja mä en koskaan sitten, nyt mä huomaan jälkeenpäin, että se oli aikoja, että oli mielekkäitä hommia. Ja tein parhaani ja annoin kaikkeni. Esimerkiksi yksi oli tämmöinen, mitä tehtiin amerikkalaisten kanssa, tämmöinen yhteistyö Puritan Bennetin, oliko se Metabolian monitori. Siinä mä pääsin vähän niin kuin näyttämään kynteni ja se oli hauskaa. Käytiin jopa sitten, muistan, ulkona, nyt oli kaksi jenkkiä ja vähän vanhempaa kaveria. Käytiin Vitreskissä saunomassa ja kaljottelemassa ja sieltä taksilla Helsingin keskustaa. Happy Days oli silloin hyvin tämmönen suosittu baari. Mentiin sitten sinne jatkoille ja kaverit oli ihmeessä, että he ei koskaan nähnyt tämmöistä eikä varmaan koskaan tule näkemäänkään. Onko se nykyään ravintolateatteri. Mutta silloin se oli ihan Helsingin ykkösmesto jo 90-luvun alkupuolella. Tunnettiin Happy Days nimellä. No kuitenkin, ne oli ihan hienoja aikoja. Ja oli muitakin hienoja aikoja, mutta pääsääntöisesti 90% siitä työstä ei ollut mielekästä. Ja nyt mä huomaan, että mä edelleen, kun mä näen painajaisia, niin se palautuu siihen, että mulla on tavallaan syyllisyys siitä, että mä en antanut parastani. Mä en halunnut edetä siellä mihinkään. Mua ei kiinnostanut pätkääkään ne laitteet. Niin se ei ollut juurikaan liikkuvia osia. Koneinsinööriä kiinnostaa mekaniikka ja liikkuvat osat. Sähköhän ei voi edes nähdä. Siihen tarvitaan mittareita, että voi seurata, miten se liikkuu. Mutta mulla on syyllisyys siitä, että mä olin huono insinööri. Mulla on ehkä syyllisyys siitä, että mä en koskaan oikein tutustunut kehenkään. Sieltä ei tullut oikein semmosia oikein hyviä ystävyyksiä, vaikka se oli yli 400 henkeä töissä siinä paikassa. Että kaikki mahdollisuudet olisi ollut, mutta
En jotenkin nähnyt vaivaa tutustuakseni kunnolla kehenkään. Koska se paikka ei ollut, eikä se työ ei ollut osa mun unelmaa millään lailla, vaan se oli semmoinen pakollinen vaihe. Mutta mä olisin voinut handlata sen toisinkin. Mä olisin voinut antaa kunnollisen työpanoksen siihen ja näyttää, mihin mä kykenen ja ehkä edetäkin siellä johonkin. Mutta sen sijaan mä kaiken aikaa kehittelin mielessäni omaa yritystä, omia tuotteita ja sillä tavalla mä huomaan, mulla edelleen syyllisyys siitä, että mun fokus oli ihan jossain muualla. Eli anteeksi vaan esimiehille ja erityisesti itselleni siitä, että mä en antanut siellä parastani. Koska nyt uuden ajan kynnyksellä on tärkeää, että me käsitellään tämmöiset asiat, jotka on jäänyt kalvamaan, mitkä aiheuttaa syyllisyyttä. Mä olin myöskin hyvin esimiestä kuluttavaa aineesta. En ollut helppoalainen kyllä varmasti. Mutta joo, olisin voinut handlata paremmin sen. Kannattaisi kaikki asiat aina hoitaa niin hyvin kuin osaa, vaikka tietäisi, että tämä tulee olemaan tilapäinen juttu. Mä huomaan, että mulla on ollut syyllisyys siitä, että mä hoidin aika pitkälti vasemmalla kädellä sen koko urani siellä. Mutta nyt mä päästän siitä irti. Koska nyt mä rupean tekemään pikkuhiljaa sitä, mitä mä oon tänne tullut tekemään. Toki tämä oma firma pysyy tässä vielä jonkun aikaa, en tiedä kuinka kauan aikaa. Mutta tästäkin on sielun sopimus, että näitä juttuja mä teen. Henkimaailman tämmöinen ohjehan on se, että 3 kohdan ohje, että ei tarvi hyväksyä, ei tarvi ymmärtää, mutta pitää päästää irti. Eli kaikkea ei todellakaan tarvitse ymmärtää eikä hyväksyä, pitää vaan päästää irti. Ei saa jäädä jumittamaan. Yksi, mikä mulla on selvästi, minkä mä tunnistan, mistä mulla on tosi vaikea päästää irti, on se, kun 2016 multa vietiin mun yritykseltä pääedustus. Ja liikevaihdosta lähti niinku 90% tosta noin vaan. Ja sen jälkeen tää on ollut vähän semmoista kitkuttelua. Mä tein silloin ekana vuonna yli 70 000 tappiota. Yli 70 000 euroa. Ja sen jälkeenkin on tehnyt tappiota. Ja kohta ne vanhenee. Näyttää siltä, että mä en pääse tekemään voittoa, että mä voisin vähentää niitä tappioita. Sen mä haluaisin kyllä nähdä. Mä haluaisin, että tämä firma vielä tuottaisi sen verran voittoa, että mä pääsisin vähentämään ne vanhat tappiot pois. Ennen kuin ne vanhenee. Mutta siitä on jäänyt kyllä jonkunnäköinen katkeruus, mistä on vaikea päästää irti. Koska sen myötä meni myös niin kuin halu satsata isommin tähän omaankaan firmaan. Koska kaikki voi hävitä hetkessä. Koko elämän työ voi hävitä hetkessä. Sitäkin mä olin rakentanut 18 vuotta määrätietoisesti, kovalla innolla ja tekemisellä. Ja sitten se oli vaan niinku naps. Isot pomot on tehnyt toisten isojen pomojen kanssa salaisia sopimuksia ja mut syrjäytettiin siinä. Kaikki se mun 18 vuoden työ tehtiin tyhjäksi. Niin sitten on helvetin vaikea päästää irti. Just sen takia, että se jätti niin syvän jäljen. Ja sen jälkeen mä en ole saanut tätä niin kuin lentoon enää tätä yritystä. Tämä on kitkuttelua kaiken aikaa siitä lähtien. Semmoista survivalia, hengissä pysymistä.
vaikka osaamista olisi. Näin, mutta se on selvästi semmoinen vaikea irtipäästettävä asia. Moni muu asia on ollut paljon helpommin irtipäästettävissä. Tutkikaa, jos teillä unissa pyörii jotain asioita, että mistä ne johtuu. Miksi ne tulee toistuvasti uniin? Mitä silloin, mitä alitajunnalla on viestittävää siinä hetkessä? Toinen, minkä mä huomasin nyt jouluna, kävin viemässä isän haudalle hautakynttilän. Mä huomasin, että mä en saa enää minkäännäköisiä tuntemuksia. Taisi olla muuten ensimmäinen kerta tänä vuonna, kun mä kävin siellä haudalla. Mutta viime vuonna vielä, kun mä kävin, niin kyllä pala nousi kurkkuun. Mutta se auttaa, kun isältä on tullut paljon viestiä, että se kun mennään henkimaailmaan, niin se on vähän niin kuin mentäisiin kylään ja jätetään takki naulaan. Tänne jätetään se ihmiskeho. Elämä jatkuu ja hän on ollut tosi innoissaan kaikista niistä mahdollisuuksista, mitä on tuolla henkimaailman puolella. Ja hän on oppinut niitä nopeasti hyödyntämään. Ja on tosi innoissaan kaikesta. Siellä toimii kaikki aistit. Ei ole mitään rajoitteita. Ei ole vaivoja. Ja liikkuminen on helppoa. Niin kaikki tämmöinen, vaikka mä oon tiennyt, että näinhän se on, niin kaikki nämä viestit, mitä on tullut, niin ne kyllä helpottaa. Ei ole tavallaan semmoista surua enää, kun tietää, että tai saa sen siis onhan mä tiennyt, mutta saa sen viestin, että siellä puolella homma jatkuu ja ei siellä kaivata täältä mitään. Vaan siellä on uusi seikkailu. Ja siellä on paljon helpompi sillä puolella. Ja sitten taas jossain vaiheessa tulee uusi seikkailu joko täällä tai jossain muualla. Näin. Ai niin sitten, joku oli tuossa laittoi jouluna muutamakin, että joku on tehnyt Facebookiin valeprofiilin nimellä Jyrki Pykäri ja pyytää kaveriksi. Ja mä en enää löytänyt sitä, kai se oli sitten poistettu, kun se oli raportoitu. Semmoinen juttu, että mulla on Facebookissa kauan sitten, kun mä katsoin, niin yli 600 kaveripyyntöä. Niitä on varmasti nyt enemmän. Mutta mä oon tehnyt semmoisen päätöksen, että jos mä en ota kaveriksi henkilöitä, joista mä en tiedä kerta kaikkiaan yhtään mitään. Mä oon tullut sen verran varovaiseksi. Koska mä kuitenkin jaan Facebookissa henkilökohtaisia asioita myös. Niin mä en halua kavereiksi ihmisiä, joista mä en oikeasti tiedä yhtään mitään. Valitaan, mutta näin se vaan on. Mut hei, toivottavasti sait tästä jotain. Jos et saanut, niin sekin on ihan ok. Palataan seuraavaksi taas ajankohtaisempien asioiden pariin. Katsotaan, mitä maailmalla tapahtuu. No joo, pari asiaa voisi mainita. Ehkä jo varmaan tiedätkin. Trump on ilmoittanut, että heti ensimmäisenä päivänä, kun hän astuu valtaan, niin hän vetää USA:n pois WHOsta, eli maailman terveysjärjestöstä. Sehän on yksi tämmöinen rikollisorganisaatio, mikä on ollut mukana tässä koronahuijauksessa ja muissakin pandemiahuijauksissa. Erittäin hyvä juttu.
Ja sittenhän siellä on muuten USAssa nyt on 5 osavaltiota. 5/50 osavaltiosta. Mutta kuitenkin on haastanut oikeuteen Pfizerin siitä, että Pfizer on tyrkyttänyt meille tutkittua ja turvallista, vaikka on tiennyt, että se rokote aiheuttaa perikardiittia, myokardiittia, keskenmenoja ja kuolemia noin ylipäätään. Eli siitä huolimatta, että he on tiennyt, että se rokote aiheuttaa näitä, niin he on sitä tuputtanut tutkittuna ja turvallisena. Näin. Kyllä se vaan tästä pikkuhiljaa kääntyy tämä homma. Myokardiitti ja perikardiitti. Toinen on sydänpussitulehus, toinen on sydänlihastulehus. Niihin voi kuolla. Mä tiedän esimerkiksi, mulla on 2 kaveria, joiden pojat pelaa jääkiekkoa aika kovallakin tasolla. Ja siellä on aika yleistä just nämä sydänlihastulehukset nuorien poikien keskuudessa, jotka oli aikaisemmin ihan ennen kuulumattomia. Ne on nyt yleisiä. Näin, mutta ei vaivuta synkkyyteen. Tässä on tulossa isoja juttuja ensi vuoden puolella. Mä en niitä nyt lähde sen enemmän tässä povaamaan, että mitä ne on. Muuta kuin, että nyt edelleen pätee tää vanha, että pidä hatusta kiinni, Tatjana. Eikö huivista. Tää on siis joku jostain Kaurismäen elokuvasta tää toteamus. Ja laita vielä turvavyöt kiinni kaiken lisäksi. Nähdään ensi vuoden puolella. Ei muuta kuin hyvää uutta vuotta. Moikka.